No niin, otetaanpa tää pikku viikat. Tylsä on, mutta ei oo terotuskiveä tässä. Että ei oo oikein mitään niittämistä. Tää on hakkaamista. Perään. Ja varpaata. Joo, ei parane varpaa laittaa, vaikka tää on tylsä, niin kyllä siinä varpaassa voi lovi tulla. Se on hankala heinää se tuossa. Niin jotain saraa kai se tämä. No niin. Tuliko se vähän nätimpi? Tuosta päästään saunaa lämmittämään. Täällä olen nyt Punajuurimaalla ja teen nyt tämmöisen ensimmäisen vähän isomman harvennuksen. Eli harventaessa otan pois, mitkä on isompia ja sitten ihan pienempiä, ja jolloin sitten voi ne loput saa enemmän tilaa kasvaa. Tämä penkki on ihan hyvin kasvanut. Tämä oli se, missä oli olkikatteet heti alusta asti. Kyllä tästä varmaan ihan mukavasti tulee säilyttävää, ja varsinkin sitten kun kuluu vielä semmoinen 3 viikkoa. Tässähän näitä nyt on. Ei mitään jättikokoisia vielä tietenkään, mutta nyt saa sitten pienemmät saa tilaa kasvaa. No niin, aloittelen tässä näitä punajuurien. Pitää ensin leikata nämä naatit pois ja sitten täytyy pestä. Ja sitten sen jälkeen keittää, jäähdyttää ja sitten jos haluaa palotella. Ja sitten täytyy valmistella tietenkin purkit kunnolla, että ne on hygieeniset, puhtaat. Ja sitten sen jälkeen pistää ne purkkiin. Ja tietenkin liemi sitten, että se monivaiheinen juttu, mutta onhan ne sitten niin hyviä, että koko talveksi toivottavasti sitten riittää taas. Mutta ensin pitää laittaa nämä suojavarusteet päälle, aurinkolasit. Onneksi näissä on vahvuudet, muuten en olisi tänä kesänä pärjännyt. Ja aurinkoa vastaan tämä hattu sitten. Ja niinhän siinä kävi. Eli siitä on nyt tasan 2 kuukautta, kun mun silmä leikattiin. Ryppykalvo siitä verkkokalvosta kaavittiin irti. Inhottava leikkaus, mutta pakko oli tehdä. Ja nyt sitten se toipui siitä hyvin. Se viimeinen kontrolli oli ihan ok, ei ollut mitään hämminkiä, mutta nyt reilu viikko sitten niin se silmä tulehtui uudestaan. Eli sinne oli jäänyt kuitenkin sitten jotain ja meni aika hankalaksi sitten ja olin 2 päivää 1 päivän Kuusamon päivystyksessä ja toisena päivänä sitten piti mennä taas taksikyydillä sitten Ouluun silmäpollille tarkastuksiin ja sinnehän on semmoinen 260 kilometriä suuntansa, että se on, kans oli koko päivä homma. Ja nyt sitä tarkkaillaan ja ilmeisesti joudun sitten taas jonoon ja odottaa sitten seuraavaa leikkausta. Mutta nyt on lääkitys, kuukauden lääkitys päivällä ja yöllä laitetaan lääkettä. Ja katsotaan mitenkä se siitä sitten etenee. Ja toivottavasti menee kaikki hyvin. Eikä sitä kannata nyt murehtia. Mutta pitää näitä laseja päässä, ettei sinne nyt lennä mitään muuta
öttiäisiä. No 2 päivää sitten sinne lensi joku pieni öttiäinen, jäi tonne luomen alle tietenkin. Äkkiä piti saada pois ja sitten pistettyä lääkettä ja pestyä. Mutta semmoista se on. Ei se sinänsä niin suuri asia ole, mutta kyllä se tietenkin itselle on sillä lailla, kun mua ei nyt paljon pahemmin ole koskaan mitään leikkailtu. Ja kyllä se näkö on semmoinen, ja jos siinä on sitten vaara, että siitä lähtee kokonaan näkö, jos verkkokalvoon tulee vielä. Onneksi oli nyt verkkokalvo oli kunnossa. Kato, sudenkorento lensi siinä. Mutta aloitetaanpa hommiin sitten. Mulla on kahdessa astiassa nuo punajuuret. Tässä on nämä isommat, mitkä nyt tietenkään ei vielä ole niin kauhean isoja. Ja sitten pienet on tuossa toisessa, että voi keittää 2 eri erässä, niin eivät sitten ylikiehu. Helpointa tätä on ulkona tehdä, koska roskaa niin paljon, jos jossain sisällä on. Mutta sitten tässä on nämä kaikki pörriäiset. Onneksi se nyt on vähän vähentynyt. Tänä vuonna oli paljon kaiken näköisiä siivekkäitä sääskistä paarmoihin. Mutta onneksi meillä on aika paljon täällä noita sudenkorentoja, mitkä niitä paarmoja saalistaa. Niin kuin rannassa saa olla aika vapaasti. Yksi päivä kun menin uimaan ja vähän aikaa potkin siinä, niin heti tuli paarma ja sudenkorento hyökkäsi. Tuli pelastamaan minut. Täällä vähän isompiakin. Tässähän tämä menee. Taitaa vielä nytkin olla se 28 lämmintä. Se on tämmönen kuusamolainen vakiolämpötila. Näitä juuriahan ei leikata pois, koska sitten kun ne keittää, niin se väriainehan sieltä karkaa sitten. Mutta naatit on järkevä ottaa pois. Mutta ei molemmista päistä. Maistuuko teille punajuuri? Niin, maistuuko? Ainakin tunnin saa varmaan. No se on hyvänä eka satsi menee yhdellä keittämisellä. Joo. Toinen ei sitten enää menekään yhdellä. Oliko se harvennettu koko maa jo? Ei, tää oli niin harvennettu. Siis pääsatohan siellä on vasta sitten tulossa. Niin, tää oli vaan harvennus. Joo. Ja noin isoja komeita. Oh. Eli kyllä punajuurta saadaan. Joo. Hyvä. Uimatauot.
paljonko on vesi. Katsotaanpa. 26. Maksimi oli yksi päiväni 28. Siellä ne punajuuret kiehuu. Pienet sain jo otettua pois ja rupeen niitä sitten kuorimaan. No niin, sitten on. Kuoriminen on helppoa. Ja nyt kun vähän heilauttaa, niin kuoret lähtee näin helposti pois. Tässäkin kun on tää häntä, niin sehän lähtee ihan sinne mukana. Turha leikellä niitä aikaisemmin. Ja viimeinen pikkunen. Tää on tämmönen sadonkorjuu väri nyt sitten.
Niin, tää oli ensimmäinen nyt tämmönen sadonkorjuu ja säilöntä. Joo. Sullahan oli vaan punajuuri ja harvennus ja Niin. siitä tuli jo 4 tämmöistä näin isoa purkkia Joo. säilyttyä punajuurta talveksi, niin aika hyvältä näyttää. Punajuuria kyllä tulee aina hyvin, ne kasvaa hyvin. Joo. Ja ihan normaalisti keitettynä niin kuin näitte ja sitten tällä punajuuri. Mikä tää nyt on, säilötesekoituksella laitan, että voisihan ne kaikki ostaa erikseen ne aineet, kun ne on kuitenkin semmoisia aineita, niin parempi se on muista ostaa tuommoinen valmis paketti sitten. Tuolla on helppo, jos ei ole kuitenkaan kallis. Niin, ja pääsee helpommalla. Niin. Ja mitä sokeria siihen tulee vielä lisäksi? Joo, etikka. Niin, etikka Ne tietysti. sitten, joo. Siinä on hyvä särvintä talveksi. Ne, joo. Varsinkin kalan kanssa tuo punajuuri aivan Joo. Ja uskomattoman. perunan kanssa. Ja Niin, joku peruna ja kala. perunalihalaatikon kanssa, sehän on Juu, ihan... Kyllä. Ne. Periaatteessa kaikin kanssa. Mm, Etikka punajuurta ei kovin moni tuote voita. niin. Ja sitten vielä muutama viikon päästä rupeaa kurkkuja tulemaan. Niin, niitäkin nyt tuntuisi, vaikka se niin epätoivoiselta näytti, mä olin varma, että ei yhtään kurkkua tulee, mutta Joo. nyt näyttää hyvältä. Joo, 3. kerta toden sanoo. näin se usein on. Hyvä.